Oho! Ei vittu. Nyt kun olisi tulla sataa se spinnillä pyörä. Ai vittu. Katsotaanpas, että minkälaisella tuulella nämä bimbelibombelit on tänä päivänä. Syön tässä muuten samalla Valio A plus Acidophilus plus Bifido mango kerros jogurttia granola. Todella hyvä. Oho, sieltähän luikahti jo kymppi ja saatiin Trinity. No nyt sitten bonaarikin siitä, kiitos. Sieltä tulee vielä noin, sit noin tähet tulee tosta noin. Noin lautaset rouviksi. Oisko ollut hyvä? Toi ei ehkä ollut ihan... No hetkinen. Tuleeko siitä napeero? Ei tule, ei riitä. Ei. No, 17 jörbelöä. Otetaan vastaan. Niin tässä on tuossa kannassa tommosia tai tommoista niinku tavallaan mitä on jotakin rakeita. Hyvä jogurtti on kyllä. Erittäin hyvä. Vähän niinku tommosta mysliä tai mikä se nyt sanotaan. Eikä se mysliä ole. No, oli mitä oli. Hyvä on. Todella hyvä. No, minäpä tässä pelailen ja ilmoittelen teille kyllä sitten rakkaille katselijoille, että alkaako ruveta jossain kohtaa kenties 15 000 euron voitto luikahtelemaan. Tässähän on maksimivoitto 15 000 x panos. Kyllähän se maistuisi tietenkin. Ei kyllä nyt tämä oikein luikauttanut. Sitten vasta on 7 kybään. Noin ja... Mikäs se olisi? Gigantoons. Joo, mennäpä kokeilemaan Gigantoonsia. Siitäpä lähdetään katselemaan sitten, millä mielellä on tämä kaveri. Noin. Ohitetaan tosta noin ja... Pitäisikö... Kokeillaan 60 sentillä. 60 senttiä. Olisiko se semmonen maaginen betsi? Kohtahan se selviääpi. Taidettiin päästä ainakin ton 25 yli. Hyvä. Entäpä sitten? Ei tänne... Tulee noin kerran ja... Siihen pitää taittaa... Jääkki. Eikö siniset tule vielä? Eikä tulekaan. Mitenkä se hetkinen? Ei riitä. Ei noin siniset. Ei riitä. Yhden päähän jää. Melkein 50. Noniin, nyt sinne keskelle kunnon mällykäinen. Oli kunnon mällykäinen. No nyt tulee 10 kimpat siihen keskelle. Oli tää vähän parempi, mutta ei kyllä, ei tää riitä yhtään minnekään. Tuonne alas jäi noin yhdet wildit nimittäin jumiin. Aivan kökköä nyt kyllä tämä. Harmi kun jäi jumiin noin wildit. No nyt ne ei kyllä tietenkään jää sinne jumiin. Nythän se hurluttaa jonkun verran, mutta ei ihan mahdottomia kumminkaan. Annappa mennä. Annappa mennä. Nyt pitäis päästä 75. Mm.
Just. Miksipäs ei? Miksipäs ei? Vähän vaikuttaisi tämäkin kaveri nyt kyllä semmoselle uneliaalle, kun katsoo tuota meininki. Silmä pikkusen siellä kurkistaa. Hei hei! Hei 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 hei! Nyt herätys! Kello on 24 iltapäivällä. Come on! Tähän aikaan ei nukuta enää. Nyt! Wakey wakey wakey! Ei. Tolle, kun sais sille, että siinä olisi tyyliin joku... No tulee tosta noin vielä... No. Mut tolle, kun sais, että siinä olisi joku 10. Tiedättekö, ois tolle niinku... Connectais, niin silloin se kyllä hurluttais aika hyvin. Ei minnekin. No, näitten spinnien jälkeen lähdetään sitten katsomaan kyllä... Meinasin sanoa, että Garga... Ihan perus karka, mutta pitäisikö käydä sitä karka kakkosta kopaasemassa? Joo, käydäpä sitä kokeilemassa ennen. Neljän kimpat alhaalla, ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan minnekään. No. Käydäänpäs eka se karka kakkonen testaamassa ja sen jälkeen sitten loput painetaan karka. Parhaaseen karkaan, sanotaan näin. Toivottavasti sieltä sitten pinkit ryskää ja rytisee tulla. Sieltä saadaan vielä noi. Joo. Mutta ei tämäkään. Ei minne. No, no, no. Ja vielä nauraa kaiken. Kaupan päälle. Prr, kuulee. Hmm. Siinähän oli kaksi isoa mollukkaa vielä. No niin, sitten Reactoons kakkosta kokeilemaan. Siitäpä se lähtee. Luikahtelemaan sitten karka kakkonen tulille pikkuhiljalleen. Ja luikautetaan 60 sentin betsillä. 50 tähän, katsotaan mitenkä käy. Ja sitten loput parhaaseen Gargantuuniin. Kova on luotto. Sieltä luirahtaa nimittäin mukava voitto. Katsokaa vain. Mulla on diili tehtynä nyt karkan kanssa, että se härnää ja kiusailee nyt vähän näitä näissä muissa tota Gargan tekeleissä. Mut sitten kun päästään asian ytimeen, niin sitten alkaa tapahtumaan. Näin se on. Tästä pelistä mulla taittaa olla oma ennätys. Olisiko 40 sentin panoksella joku rapiot 400 euroa. Elikkä joku vähän yli 1000 x. On niinku oma enaari tästä näin. Mut sitten ihan siitä parhaimmasta karkasta, elikkä Reactoons number uunosta. Olisiko mulla joku varmaan lähemmäks 1600 x on. Mut niinku siis pinkit on tullut tuplana lukuisia kertoja. Ja peruspinkit on tullut niinku todellakin, ne on tullut monta kertaa. Onhan sitä toki, mehän on pelannutkin sitä kyllä todella paljon. Ylivoimaisesti eniten kumminkin on tullut niin kuin yli 1000 x voittoja niin Gargasta, perus Garga Reactoons, aivan ehdottomasti. Sieltä wildeja, mutta ei minnekään, ei kerta kaikkiaan minnekään, ei. Ja tää on aivan sysi.
En sano mikä. Juuri näin. Ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan. Ei, ei, ei. Siellä pingi vielä. Ja siinä se sitten hyytyykin Energunchin muodossa. Sieltä vielä lisää vaildeja. Ja siihen se hyytyy. Näin. No niin. Sittenkö lähtee kaivamaan? Ei lähde kaivamaan. Ei. Ei lähde, ei. Se hyytyy tähän näin. Katsokaa vaan. Ei tuu lisää Wildiakaan enää yhtään. Ja Energunchin muodossa. Sieltä tulee yhdet lisää Wildit ylhäältä. Se ei riitä. Ja taas hyytyy Energunchin muodossa. No, ei se haittaa. Sieltä se vaan taas yrittää niin kuin kaivaa, mutta ei todellakaan, tämä ei niin kuin, tämä ei valmistu niin sanotusti, ellei tämä ole joku ihan maaginen nyt. Itse asiassa nyt tyhjenee koruutu, eikö niin? Kyllä, nyt tyhjenee koruutu. Tästä voisi olla jotakin hyötyä, ehkä. Lähellä käyttiin, lähellä käyttiin. Näittekö? Lähellä oli. Lähellä oli, lähellä oli. Mut siltikin niin kaukana. On tämä, nyt on karka. On, on, on. On, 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 on. Kyllä me karka saatiin. Karkasuattiin, kyllä, kyllä, kyllä. Jep. Nyt sitten... Hetkinen. Ei se vaan... Ei se riitä, ei se riitä. No. Pelimerkkejä. Hyvä, hyvä, hyvä. Ihan ok. Rapiat 100x. Kyllä. Hyvä, hyvä. Eww. Tästä on erittäin hyvä jatkaa. Jatkaa sitten tota... kohti suurempia ja megalomaanisia voittoja. Tästä on todella, todella, todella mukava jatkaa. Katsotaanpa, onnistuuko meikäläisen huonolla matematiikalla. 36, 88, 100, 10, 114, 115 euroa, 18 senttiä. Tuleeko? Ei. 125. 125, 18. Noniin. Tulihan se. Oh, joo, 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 joo. Rakkulee. Ei heittänyt kuin kympillä. 115. Ai vittu. No, sinne päin. Sinne päin kumminkin. Kukeltaista vielä sinne. Hyvä. Mm-hmm.
vierekkäin on, mutta tämä ei tyhjennä kyllä koko ruutua nyt, koska ne konnektas tolla lailla. No, sinne tulee vielä lisää wildit. Hyvä. Taasko lähtis tästä Energoonsista niin kun rullailemaan ylöspäin? Ei lähde nyt. Nyt ei kyllä taida jaksa lähteä. Vielä noitosta. Ei tämän näkee jo nytten. Minä näen tämän nyt, että tää ei tule menemään karkkaan. Ei mene. Ei, ei todellakaan mene. Ja tää on tosi huono. Tää on huono, se hyytyy tähän näin. Kattokaa vaan. Itse asiassa tyhjeneekö ruutu taas? Hei, tää on semmoista käänteishommaa. Eli silloin kun minä sanon, että tää ei mene yhtään minnekään, niin silloin se just menee. Tää on semmoista käänteissysteemiä. Mut ei muuten mennytkään vielä. Olinko sittenkin oikeassa? Mm-hmm. Nää on jänniä juttuja. Taisinpa olla. Ai jumala. Taisinpa olla. Wildeja on vaikka muille jakaa. Kyllähän tässä niinku tekemisen meininkiä on koko ajan. On, on. Tekemisen meininkiä on. Siitä ei voi syyttää. No, tuonne tulee vielä lisää wildit. Hyvä. Nyt pitäisi saada lisää wildia ylös. Ei, ei riitä. Ei tullut. Ja Energoonsista taas vauhtia hakemaan. Sieltä tulee lisää wildit oikeesta. Mut se ei riitä. Kyllä mä olin oikeassa. Oikeassa mä olin, mut lähellä käytiin. Olikohan se 96-97, kun se meni, että ei ihan sataan päästä. Likellä oli, mut oikeassa galeja oli kumminkin. Perkkuule. Näin se menee. Mut kyllä tässä on nyt Reactunge Gaggusessa, niin on kyllä vähän niinku semmoista meininkiä nyt. On. Koko ajan siinä nyt jotakin niinku tapahtuupi. Sieltä vielä noin. Tuosta noin. Vielä wildit tulee sinne noin. Ja nyt ei joku yksi vaan. No tää ei ollut hyvä. Tää ei ollut todellakaan hyvä. Ei. No. Mut todellakin. Nyt taittaa olla vähän tämä Gargan kauan Gadoksissa ollut Broidi lämpöisenä, hyvällä tota, mielellä lämpöisenä. Ei ole lämpöisenä niin kuin sillä lailla pahassa mielessä. Tähän sieltä silmille tulisi kumminkaan. Kokeillaan sitä vielä loppuun. 80 sentillä 20 spinneroista. Ja sitten katoamme Gargan kauan kadoksissa olleen Roidin kanssa moikkaamaan. Garga ykköstä. Ykkösroidia. Oli hyvä juttu. Oli todella hyvä juttu. Ai ai ai, kun saa nauraa omille jutuille. Katketakseen 120, ellei tästä rupea jotakin buildaamaan. Ei, tästä se ei buildaa. Nyt pitäisi olla lisää wildia täällä niinku valmiina jo olemassa. Ei, vaikka tuli kolme, niin ei minnekään. Ei.
Tänne pitäis saada nyt lisää vaihdia. Tonne! Tiputa, tiputa! Ei! Tähän näin. Tiputa, tiputa! Hyvä, mut ei riitä. Ei riitä. Siihen hyyty. Melkein. No nyt se hyyty ainakin. Jep. Siitä vielä noi. Tänne. Come on. Noo. Yllättääköhän? Lähteekö energuunsista vielä kunnon vauhdilla kohti? Ei lähde. Ei lähde. Ei lähde kohti karkaa. To. Ei. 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 Nää on jänniä juttuja. Kokeillaanpas tuolle. Eurolla tuohon 120. Jörbelin, vai onko se Jörbelön betsillä? Vai pitäisikö... Eiköhän me kympillä lähdetä moukuttelemaan. Joo, 10 €. Niin no saadaanhan me 100 spinnikin tietenkin tässä. Eiköhän tästä luikkauteta. Ei sitä tiedä. Joskus jos... Oho! Ei vittu! Nyt kun ois tulla 100 spinnillä pyörä! Ai vittu! Tuota! Paljonko se ois ollut? 2 000, eikö se ois ollut? No niin. Sillä lailla. Ois kannattanut pyörä! Voi Vitalis! Voi Vitalis! Sanon minä. Ois kannattanut spinnat. Ehkä tuolla. No, oltais 2 000 rikkaampia. Ei olla nyt kun 20 rikkaampia. Lähetään kokeilemaan sitä kauan kadoksissa olleen Karka kakkosen etsijää. Meniköhän se muuten oikein? Kauan kadoksissa olleen Karka kakkosen etsijää. No. Kai se varmaan meni. Toivotaan. Jotenkin sille. Sitten täältä. Plan olisi, että tulisi pinkkejä mahdollisimman paljon. Tai taulussa olisi pinkkejä mahdollisimman paljon silloin, kun on Gargan aika luikahtaa tuohon keskelle ja mielellään vielä niin kuin kertaa 2. Se olisi blään. Katsotaan kuinka hyvin se toteutuu. Sieltä vielä lisää wildit, mutta tää on kyllä nyt nämä efektit on väärinpäin. Eka olisi pitänyt tulla toi viilto, mitä me emme tule saamaan edes kylläkään. Mutta eka olisi pitänyt tulla viilto. Ja sitten tuhoaminen. No saatiin, ihme. Mut vaikka tulisi vailiviilto, niin siitäkään ei ole mitään hyötyä. Ei mitään. Ei kerrassa, kerrassa mitään. Vaikka olisi tullutkin. Noniin, just näin. Juuri näin. Mikähän tässä Garga, ihan perustassa Gargassa on niin kuin suurin X-määräinen voitto, mitä on koskaan saatu. Mä olen siis joskus jostain joko lukenut tai joku ihan on kertonut, että jopa 4000 X olisi tullut, mutta mä en kyllä jotenkin osta sitä juttua. Onko semmonen edes mahdollista? Et siinä olisi niin kuin tupla pinkit tullut ja jotakin muitakin niin kuin tietenkin paljonkin. Mut mitenkä se niinku, onko semmoinen edes mahdollista? En jaksa kyllä nyt ihan
ihan tota ostaa tuommoista tarinaa kylläkään. Mä en tiedä. Saattahan se olla. Mut mä oon nähnyt semmosen videon, missä on tullut 1900 jotakin, kohan se nyt oli, 1900 rapiat X. Niin tota, semmosen pätkän olen kylläkin nähnyt, mutta miettikää nyt niinku tuplat vielä siihen, että 4000 X. Jaa. Itellä on varmaan se paras joku melkein 1600 X, oisko? Että pinkit on tuplana tullut kyllä monta kertoo. Sieltä vielä vaillit, lisää vaillit. Mut tämä on sitten ihan varmasti kolmonen. No nelonen on, mutta eihän ne connectaa niinku, ei minnekään. Tää ei johda minnekään. Ei. Tämä hyytyy tähän näin. Näin, nimittäin. Minustahan taitaakin tulla R-äppäri. Jääpä semmonen peliliike, että satkussa vaihdetaan Wild Frames peliin. Käydäänpä sitä kokeilemassa myöskin. Sekin on kyllä antanut ihan ok voittoja. Näin. Ja tota, ei vielä päästy. No nyt menee kyllä aika lähelle sataasta. Sitten lähtee. Hyvä. Keltaista. Joo. Hyvä. Heti wildiviilto nyt. Heti. Hyvä. Tää ei ollut mikään maailman paras, mutta... Hyvä. Onhan se karka. On. Saatiin 60 sentin panoksella karka. Sieltä vaan lähti kaikki poikkeen. No hetkinen. Tänne. Ei sinne! Hyi hitto, tuplavihreät, eikö se ollut? Come on! Ei vitja, näittekö mikä trolli? Nyt kyllä... Nyt minä suutuin karkasin. Näittekö mikä trolli? Eikö sinä ollut? Vihreät X2. Hei vit! Jaa. That was nasty. Nyt on kyllä vauhtia ja vaarallisia tilanteita tämän mörön kanssa. Voi perhonen. Pistetään vielä 50. Enkä laita edes 10, vaan tehdään näin. Nyt minä vähän kyllä suuttuu. Mä lähden Wild Framesia pelaamaan. Mitä? Päästäänköhän me jossain kohtaa sen Wild Framesiin. Kova tässä on yritys. Kova on yritys. We try very hard. Joko nyt? Nyt taitetaan piästä. Piästä. Piästäänkö? Piästään.
tasaan 130. Boom! Ei ihan tasaan, mutta nyt päästään. Nyt Wild Frames. Sieltä sitten Wild Frames sinne. Salaisuuksien kammiota kohden näin. Otetaanpa vaan 20 spinneroista. Haistellaan vähän, että minkälaisella tuulella täällä on Wild Frames peli. Ja hei, muistakaapa, jos tykkäätte näistä meikäläisen pätkistä ja haluatte, niin painakaa sitä, ensinnäkin sitä kelloa, mikä näkyy. Saatte aina ilmoituksen, kun video luikahtaa eetteriin niin sanotusti. Ja sitten myöskin, jos haluatte ja kehtaatte vaan, niin tilatkaa myöskin kanavani. Arvostan todella, todella, todella paljon. Kiitoksia jo etukäteen. Transform. Mitäpä tuumailee tämä? Ei mitään. Ei riitä minnekään tämä. Niin tosissaan, niin painakaa kelloa. Tilatkaa kanavani ja peukuttaakin saa. Käydäänpäs Doghousea vähän kokeilemassa myöskin. The Doghouse Multihold. Voita jopa 9000 X panos. 60 senttiä. 30. Ja ei kun menoks. Mut hyi, että se kun meinasit joo, että kokeillaan vaan 100 se spinni tosta noin, niin se ois ollut 2 000. Ai ai ai. Siitä ihan perinteisestä Doghouse-pelistä mikä on, niin paljonkohan mulla siitä on? Paras voitto. En ihan mahdottomasti en ole näitä Doghouse-pelejä pelannut, mutta jos X-määräisesti noin miettii, niin on se satoja X-iä kumminkin. En muista kyllä. Olisiko varmaan 400-500 X? Todennäköisesti. Mutta hirvittävästi en ole näitä kyllä pelannut. Jonkun verran. No sieltä tulee bonaari sinne ylös. Ei. Jonkun verran, mutta en ihan mahdottomasti. Play and Com-pelejä tulee siis silleen pelattua yleensä aika paljon. Eniten tietenkin. Ei tarvitse sanoakaan, että mitä. No niin, sieltähän luikahti jo. Tuleeko 10x-voitto? No niin, kyllä. 6 €. Otetaanpa vielä 10 turpokierrosta. Katsokaa. Nyt luikahtaa nimittäin vauhilla. Siinä ei pitkään kestänyt. Vielä 10. No niin. Ja sitten testataanpas Quick Spinnin Sakura Fortune. Sakura Fortune, tai Sakura Fortune 2 peliä. Eurolla sieltä 20, no pitää 10 vaan. Pitäisikö se? No 10 riittää. Haistella, vähän semmoista haistelua. Oho, hetikö ekalla spinnillä bonaari? Ei kai, tuliko? Okei! Eka spinnin bonus. Mitenköhän tää nyt...
Olisiko tässä ollut mahdollisuus saada niinku vielä lisää kiinni? Spinnejä varmaankin. En tiedä. No, toivottavasti tää nyt maksas sitten jotakin. Eka spinnin bonaari. Kaikki wildit siirtyvät. En tiedä kyllä maksaako mitään, mutta katsotaan. Voihan se olla, että tää on semmonen niin sanotusti trölli. Tuli nimittäin ekalla pyöräytykselläni. Joo. Kyllä se varmaan oli näin, kuulkaas, että this is troll. Jep. Näinhän se. No, 5,60 € kumminkin. Ihan hyvä abonaari. 5,6 €. I'll take it any day. Nyt ei tullut edes big winia. Wildi kurkkii sieltä. Tää Wildi ei varmaankaan jääväs. Yksi uudelleen. Pystyisköhän tähän tulemaan lisää nyt? Hyi! Come on. Missä oli täältä ekalta riililtä? Ei kun eihän nämä ees samaa kuvia. Anteeks. Sori. Ei nämä ees samaa kuvia. Unohtakaa toi. Joo, eli se pystyy jäämään tää Wildi silloin kun se tulee tähän kokonaan. Okei. Oho. Nyt lähti pikaspinni. Mikäs siitä lähti? Onko tämä joku turbo? On. Aa. Sehän luikahtelee aika liukkaasti. No ei me ehkä toi päällä pelata. Oispa ollut hyvä, kun olisi toi ekaan pyöräytyksen bonaari nyt jotakin maksanut kiinni, mutta sen nyt tietenkin ymmärtää, että noin äkkiä tuli, niin eihän se nyt mitään mahdottomia vältsysti maksa, mutta voihan se maksaakin. Eihän näistä tiedä. 80 € sit vaihdetaan peliä. Noin. Big Bamboo-peliä sitten, Bush Gamingin peli kyseessä. Ja. Otetaanpas tosta 10. Ja noin. Haistelua. Testailua. Millä mielellä on tämä peli? Tässäkin on se potentiaali kyllä aika valtava. Olen nähnyt ihan järkyttäviä hittejä tästäkin pelistä. Otetaan vielä 10. Ja 60. Oho. 60 näin. No vielä sieltä luikahti yhden spinnin verran. Älä härnää. No niin. Sitten tiedätte kyllä, mistä lähdetään hakemaan monsteria. Moon P 100 kautta heitetään lenkki. Ja sitten jytkäytetään itsemme hyvin tiukkaan ja hyvään asentoon karkanttuunin.
seurassa. Olis nyt yhden trinaari edes antanut. Trinityn. Ei sitten. Lähdetäänpäs karkaan. Tänne on aina niin mukava tulla. Niin kotoinen tunnelma. Euron panos. Pikaspinnit pois. Noin ja let's go. Katsotaan, mitenkä käy. Eukko. Sieltä yhdet lisää wildit, mutta ne taittaa. Juu, ja tää on kolmonen, aivan varma. Nelonen on ja connectaa, ei yhtään lisää wildeja tule, eikä saada edes. No, ihme, että toi saattiin. Siihenpä se sitten jääkin. Juurikin näin. Nyt hyvä. Ei. Ja sieltä olisi tuhoaminen tulos. Ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan minnekään. Ei minnekään. Tämäkään johda kylläkään. Kuiku kuus jöröä. Olisi pitänyt saada toi luhaari, mutta ei sitten. Noni, nyt siihen keskelle hyvää semmonen. Ei. Kolme ei vaan riitä. Anna luhaari edes. Eikä minnekään. No. Toi oli aika hyvää nimittäin. Vielä sieltä noi. Mutta joo, tämän näkee jo nyt. Tästä ei ole tulossa kyllä. Kerran siniset. Kaksi kertaa siniset. Tämän pitäisi olla ihan maaginen. Ei minnekään. Valitettavasti. Vihreät. Tiputa siihen. Nyt. Miksi nää aina trollaat? Ai, kylläpä on, kuulkaas. Katsokaa mitä paikkoja. Pinkkejä on vaikka muille jakaa. Tämä ei kyllä oikein nyt niin kuin näytä sille mahdottoman hyvälle. Harakatkin vai mikä räksä siellä nauro pihalla? Tiputa pinkkejä nyt sinne. Ei. Tää oli farssi. No, pelimerkkejä saatiin. Käydäänpäs kulkkaas vielä Garga 2, kun se minusta tuli vaikutti. Siinä niin koko ajan oli vähän semmoista meininkiä, niin olisiko sinne jäänyt vielä? Sinne jäänyt Fygyä jakoon. Käydään tsekkaamassa se vielä. Karka kakkonen. No vielä jäi. Se tarkka täytyy olla näissä. Se on oltava lähempänä aina sitä. Noin. Melkein 50. Eipä mennäkään vielä, vaan käydään kokeilemassa, kuulkaapas, Sugar Rush-peliä. Tätä käydään eka. Ja sitten. Sitten tonne Karka kakkosen kimppuun. Kokeillaanpa tätä. Mä en oo tätä nimittäin kovin paljon pelannut. Ja tässäkin on se potentiaali kyllä melko melleviin voittoihin. Mitähän täällä pomppii nämä oikein? Tää on joku semmonen. Mikä kammio täällä oikein on? Sokerikammio. Siihenkin tipahtaa. Ei tainnut tulla Sugar Rush-pelistä meille bonusta. Vähän sille vaikuttaa. Vielä saatti yksi spinni ainakin.
sieltä vielä. Oho. Koitahan nyt luikkautella. Mikäs tämmönen? Oli sinnekin pystyy tommosia kertoimiakin tulemaan. Oho! Hyi! Mitäs hitto? Tässähän oli rivissä vaikka mitenkin paljon päälle. Tää on niinku päällekkäin. Tornina oli noita kertoimia. Ai tässä tollenkin pystyy tulemaan. Okei! Ja sitten olemmekin jo Reactoons kakkosen kimpussa. Minä lämmittelin vähän nakkia. Lämmittelin nakki. No niin. Näin minä tein. Ei riittänyt enää kuulkaas toi mango kerros jogurtti. Tässä on tullut pyöriteltyä nyt näitä pelejä selostettua niin maan jumaleissonisti, että ihan nälkä tuli. Nakkia ja sitten on kuumaa. Tulista sinappia. Toimii. Ja arvotka toi tulinen sinappi, niin se ampuu nimittäin kuin 1000 salamaa. Vähän samaa efektiä kuin tuolla wasabilla. Kyllä on tiehyet auki. Olin sanomassa, että arvotkaapas millä huuhtelen alas. Tämä on sellainen kuin Novelle Mango plus Appelsiini. Eli tää on niinku tavallaan kivennäisvettä. Aavistus herkullista täysmehua. Joo. Mikähän täällä aukes oikein? Novelle. On. Hyvä on. Mut kyllä on tää nakkikin erittäin hyvä. Ei riittänyt minnekään tuo. Nakit on hyvä semmonen pienoinen huikopala aina napostella. Sieltä pinkit vielä. Ei jaksanut. Onpa aika, sanoisinko, röörit aukaisevaa tämä tulinen sinappi. Noin, sinnehän ne meni. Kylläpä. Tosissaan enää aukeaa. Ja sitten back in action. Back in action. Joo. Pikkukeltainen siihen. Ei, nyt olisi tarvinnut tuohon keskelle pikkukeltaisen, olisi tullut lisää wildeja. Tää ei johda minnekään valitettavasti. Sieltä tulee vielä wildeja vähän, mutta ei. Ja pök. Anna nyt lisää wildeja. Rakenna. Puilda. Ei lähde puildaamaan. No. Tämä on. Nyt menemme pelaamaan nimittäin sellaista peliä, että oksat pois.
Starburstia. 5 kierrosta. 1. 2. 3. 4. Ja 5. Kotimaisemiin sitten. Näin ja nyt ei vaihdeta enää peliä. Eikä tarvitsekaan vaihtaa, koska tästä luikahtaa ihan jäätävä voitto. Ja kotiutus tulee myöskin. Se on ihan megalomaaninen, katsokaa. No ei, tästä ei lähde kyllä buildaamaan. Tästä ei lähde buildaamaan kylläkään vielä. Onpas hyvää makuusta tämä Mango plus appelsiini novelle kivennäisvesi. Silleen voisi ehkä vähän enemmänkin kyllä maistua toi mango ja appelsiini. Aika tavallaan vähän niinku laimeesti maistuu, mutta muuten tää on ihan semmonen jeba noin niinku jääkylmänä. Eikä tullut viimeiselläkään, ei tullut. Hei, kiitoksia kaikille erittäin paljon. Ja saatiin pelata pitkään. Suuria, erittäin suuria, megalomaanisia, älyttömiä, mustan aukon kokoisia voittoja kaikille ja überhienoja kotiutuksia, onnea peleihin.